No joo, meillä on siima tuossa suorana ja täältä tullaan. Meillähän tuossa kuppelaporot näkyy, että täältä kanssa lähdetään niinku yhteyttä ottamatta, missä mennään. Mä tuossa tein. Teillä meni peli. Joo, kaikki on pois. Tämä kaatui tämä aita. Mulla piti tehdä 20 löi nurin. No sehän löi nurin. Ikkuna, kato kun harvassa tolopassa tuulee, niin se putosi. Tää löi siihen näin 10 toloppaa lisää tuohon. Nyt se tuo niinku... Ei kyllä lailla vielä. Ei mitään valitata. Katsotaan kauppiasta valokuvaa ja kyllä nyky. Juopotellaan sillä ja alat. Purolle näyttää. Meillä on vähän poraan. Tuota lautakin tuli väärä temppu. Niin vai ei se piäselle rataan, me joudutaan Ei, menemään. mutta se pitää vielä vähän eteenpäin nyt. Kato, sä menit tuossa Niemen kanssa yhteen ne siimat. Ei lukko saatana kun 7 metriä rakoon. Ja sitten reuhat on tänne. Täkkitti puu. Sama se sille. Mutta ei Kyllä me joudutaan tuo puoli. Ei mehtää saa viedä siimaa. Ei varmaan. Mutta nehän veti keskellä suota tuosta sen vaan. Hyvä salama. Kuulee. No joo, meillä on siima tuossa suorana ja täältä tullaan. Meillähän tuossa kuppelaporot näkyy, että täältä kanssa lähdetään niinku yhteyttä ottamatta, missä mennään. Mä tuossa tein. Ootko lähes Suon perukassa eikö tulossa? Mitä sanot? Se voi olla siellä Suon perukassa tulossa. Joo, tuossahan on tuonne pienoinen suolämpäri tuohon Männikkosaariketta vasten, niin me tultiin kun katsot tänne eteenpäin. Lampelan tietä kohti, niin me ollaan päällä. Onko ne oli tarhalla ne porot? Kyllä on. Joo, kun me ollaan alatuulen puolella eikä kuulta kello. Oikein selvä. Näettekö tuon Matin keltaisen puseeron? Nähdään. Joo, kyllä nyt pysähtee, nyt tuu. Kummatta ne ei lähtenyt siihen Suomeen aimaan perään. Yrittivät vain takaisin. Ei nähnyt tätä toista. Ei nähnyt toisen puolen tukea, kun suupuolella nekin lähti ensimmäisenä, niin yritti täältä järvestä. Meillä on nauhoja, hei. Kautta sinne lammin. Eihän ne uskon ne porot muuttaa. Ei ollut. Justiin sinä se, mikä on se välttä se saarikin siinä mennä. Varmaan sitä. Ja vielä tuo yksi toloppa tänne. Tue niin kauan. Tuoks kato pitkät porot? Veli tuuluvassa lallulta. Elää kuvaa, tien. Joo, ja lähti kamera tuosta asennosta. Oho, paino vielä siiman niin siellä valokuva ja lähti kävelemään. Valokuvalla ei tuohon suolle pitänyt. Tuolla se oli pahassa paikka, se oli siimalla saadaan valokuva ja lähti sieltä. Tuet pani pyykit kuivamaan. Oi, ja kun ne rinne
Minä viimeksi olin tuolla Märällä. Ne saa sulla housut tuonne jo kentälle. Minä kastelin jo tuolla siellä Kortesuon perään. Nehän oli viimeksi oli siellä ihan siellä tuon Kortesuon se oli siellä perässä. Nythän nämä oli täällä jo perkele kahossa. Se tuli aina. Tätä oltiin näin. Tulee takaisin. Mikon kanssa. Mistä se on tuo poika kotoa? Mikä on kirves? Täällä kun se ketjussa vähän jäi sinne takiassa tyttöjä. Nää pelit kun ne siimaat ja tulee suuri. Täällä ei täällä mitään tehdä, ne hänen jää. Me jääty tähän Hoitahan ei muuten voi neuvotella sanoa. Se siima ja Sitten se on niin makia. On se saatana, Matti, se akkunenteen paneella. Sitten se on makia syväksi vähän suolasta. Ja on silleen, että jos se tuohon olisi tullut siitä Tässä lähtee soittamaan kukkaukko, että meno porot vai. meillä oli kaunalla Muuta meidän tuli tuossa. enemmän täällä. Aita ennen sakilla tuossa. No sehän nyt pannaan kun on kilpukat ensin ja pannaan pienemmälle. Tuossa on säkkiä on kyllä ja korkea aita tuossa tuo pitkä aita. Sitähän saisi tulee, kato täällä. Niin tuolla puolella kahvahan on pitkästi korkea. Niin. Ei, mutta se on kato yhdessä kiinni. Että tuohon ei oo kehtä tämä. Tästä autoa hakee olkotia. Eihän ne ole loppuu polttoa. Niin, oliko? Me oltiin 3 tuossa. Se Eero oli siellä lammirannassa, sitten me Urhon kanssa osa 6. Saatatte ne itse lähteä tuolla autoon. Kommunistin tämä kuluu, punainen panka ja pello punainen. Jälkimmäinen on naaras katossa. Onko ne? On naaras, kato roi perkele. 2 naarasta. Lähden vielä, vai oliko se urostuko toi? Perkele, se on kukkasta saanut jo siitä vasaan ja nyt sai toisen. Ei tuu helve. Minä lähden reissuun. Käy. Äkkiä, okei. Mikä ne, millä merkillä ne on? Haarakko. Jumala, niin. Niitä ei ollut kirjossa vielä. Ei, ne oli metässä. Jäi monta näin. Joo, ja näyttää sehän oli. Miten se on se merkki? Vasen haaralla ja oikea poikki. Oikeastaan Se on melkein, niin se on vain nurinkurin minun. Oikeastaan ne. Oikea pää. Oikein se Ukkoherra päällä. Taas elin on. Ei, miten tästä jos katsotaan noita, jos ei ole niin tuota. vielä liimaa. En minä kyllä tuo. Vaan kerkkiä. Siinä jokainen nuo löytää. Niin tuota, jos on tulee noita irtosmiehiä, niin pannee. Sille Esakohan tulee tuo Jussikas viimaa tosta nehän raskaa. Ja joku se Mikko lähti pois tuosta. Ilpo sai peuran itelle. Toisen tälle vuodelle. Naarasta peuraa. No se sai peuran paljalta kankalta taas. On se yksi uros. Ei, kaikki on. On yksi uros. Ei, se on se palakisen merkki. Se pitkä sarvet, niin se tekee Peura. uros. Oli ihan kusi vielä. No nimittäin se on se paha palakisen merkki. Minä olen tämä Hilmoinen eteen. Joo. Naarasta siinä on vierekkäät pitkä. Ai jolla on. Tuossa vähän lyhyemmät mahdollista. niitä jäi mulla niitä mehtää. Niin. Ne oli teillä vierekkäät. Niin sekin. Eikä merkki. Liittyy, niin tulivat niin vaan. Peurat panneen. Eikö ne siitä ollut pahalla? Niin. Ja niistä ne viiteli just silloin pohjoisessa ennen kuin ne meni siihen vuonoon, niin kato ne peurat aina merkkarivat ja ajoivat sitten. Hei kuule, sinun tuo suopukin naru on tuolla autossa. Kutelenkin tässä. Ei se soppikaan se mikrotelevisi on meinattu kuvaa. Saattaa olla, kun se... Tiedätkö löytä, missä mä tulee peilannut?
Ja alkaa tulla Ariakos Koskenkorva. Kun Ilpulla tosi Kimmo ja meikäläinen on elässä saanut peura. Niin nyt yhtenä kesänä 2 saa. Niin on nähneet niitä, mutta ne syksyyn odottaa niitä vaan. Ei, kun poroja lähdettiin tänne kastelemaan, oli masoja paljon, niin me ansataan kyytiin. Että poroja oli, niin Me ansataan ja merkitön, niin oli kuule kauan. Löytiin 2 narua siihen ja ruvettiin töihin. Siitä ne nykittiin kyytiin. Yksi meillä jäi sitten sille. Ei ollut silloin, kun vietiin sitä Reijotten ja sitä ei sota tavaralta, niin ei ollut tuota niin ja Kaunolle merkitön ja Terholle ja... minähän epäilin, minähän katsoin, ei varmasti ollut. Tuossa on se jäi se pois sille Pertti. urasta ja sopisi. päätä liikuttaa. Joko lähetti? Ei, ja ne oli talvella nähnyt sen siellä. Henkki puhui sen, että he talvella. Kyllä se mahtoi ottaa tuo Osmo, se oli koko ajan. Se oltiin leikkimässä. Otti se minun kirjalta. Osmo otti, joo. Se oli se näyttää muille eikä Osmo. Niin, se Otti sen, kahtoi vielä sinne lähtistäkin. Joo. Se kohdeltiin se vaan. Anne-Marille oli osalle ja meillä oli olla. Joo, niin on. 2 niitä käytettiinkin. Joo. Niin tehtiin, niin kun oli epäillä. Se oli leikaneet ne posion puolella. Tuossa on se teräsen Montilla. Se on täällä se 30 kortti juosu. Niin, mikä on. Se on täällä. Tämä tie oli rannalla. Näiden jälkeen, niin sehän on täällä. Niin se on tuolla ihan Taipanen kentässä. Niin. Oliko yhteensä pidellä? Pitäisi kuvata oikein tuosta pian. Kiikaroinen. Se ei muuten tunne, se katsoo kiikarin. Odottaisi tuosta. Joo. Nakaa sulaa. Siinähän on suoraan ne. Senkä panna tapin. Kuivaa mehua. Suolaa sipeiltä tuo. Ei nukka tuu mehän. Se jäässä on. On, saa ne kalat poraron mukaan. Ei pian. Tuu, se jäänyt tuolla. Normi tuolla syveen. Vähän aurinko. Mikä, missä helvetillä? Sipeiltä niin kylmä hiljaa. Sipeilestä suolaa tuo. Ainakaan se margariini, niin se oli kuule niin sulla, että ei puukolle olisi saanut ollenkaan. Ei yhtään tirahakka. Vaan on mättääpä ne joksi tuntia. Niin. Jos me lähdettäis pikkuhiljaa kahtomaan. Uskaltaa mennä aivan, ne ei kyllä yli. Onhan ne ollut sinne vähän aikaa, niin lähdetään. Kyllä ne on vähän aseet. Kaikki saatanalle. Kaikki aettaa kuule tuolle. Siellähän jos olisi 5 miestä, niin hän tulisi kerran. Herre kun on päätä. Herre kun on päätä. Joo. On sulle tuo toinen puoli. Toinen puoli on sekstiä ottamatta sulle. Tuo. Niin on. No sitten se oli hyvä, kun sullahan on monta mies. Urheilä mies sinne. Kahville tuu. No tulkohan se kuvaa teille. Kyllä he pyörii sen kanssa siinä. Se on minun selän tautta, ei vaan näy. Ei. No kallis vekutin se. Täytyykö nostaa minut tuohon kivelle? Niin vähän siihen oikein, että yltää kuvaa. Paako tuon satunrepun senekkään vielä, se on mahtava. Hää? Meitähän on itse asiassa sopiva säkkäinen porukka. Kyllä se lähtee se tuo pois. Tule. Ei kun ne pitää tuoda, niin, mutta sä ottaa urhoitteleita ottamaan ajaksi. Ja Jouti laittaa ukkoja.